vaikka YouTubessa, jos MLG Skepan on 7 täällä, nyt me tehdään tää eventtivideo. Ja mulla ois päin mitään kutsuja, mikä... Joo. Ei vitsi, joku uusi flossaus. Ei Jonnemainen. Oikeesti joku yhden käden flossaus. Onks tää 2019 uusi tanssi? Lopettakaa se spämmiminen. Ja miksi? Kuid. Mitä? Käldet. Kun en mä oo kiinnostanut vitsin spämmimiskutsut. Enkä mä pääse sinne eventtiin. Kello on jo minuutin yli. Joo, tajusin jo. Sen on varmaan laittanut 1 000 000 kutsua jo. Katselupyyntö. Eikä tämä hyväksytä. Eikö sen pitänyt alkaa 9:00? No niin nyt! Vihdoin ja viimein. Nyt nähdään eventtikin. Joo, meikällä on Simo. Ja minä kannatan Nalle-robottia. Ootas. Joku tulee live-striimiä. Ja mä oon vieläkin spämmitään! Katsoja, jos te tuutte mun kaveri, älkää spämmikö noin paljon ryhmäkutsuja. Tai noita Fortnite-kutsuja. Mä oon oikeesti kiinnosta. Mä laitan tää siksi aikaa pausalle, sitten mä nähdään, kun se eventti alkaa. No niin, nyt se alkoi. Vieläkin kun toi spämmii niitä Samarin kutsuja. Tekis mieli sanoa sille pari valittu. Ei kai toi on se 5-vuotias, kenen kanssa mä pelasin pari päivää. Muuten pikkusen laittaa ryhmäkutsui. Nyt mä ainakin laitoin kameran niin, että mä se näkyy lähes kunnolla. Mä istun tässä jumppapallon päällä, koska mä voin istua mun nojatuolilla. Joo. Oikeesti? Vieläkö se spämmii? Hei, come on. Jos te olette oikeesti joku mun katsojista, niin älkää please tehkö noi. Ja se, nyt se alkaa. Ihan just. Jos! Nyt tää vitsiä! Mulla ei karttaa. Mitkä nää äänet on? Ääniä lisää. Mitä helvettiä? Mikä vittu tuo on? Missä se robotti on? Ui jumala, ne tappelee! Mitä? Mä oppean pois, mä haluun nähdä se. Ui jumala! Pikkusen toi on hieno! Ei jumala kautta se vielä flossaa! Tai mikä yhden käden flossausta? Ei. Oliko tää eventti näin lyhyt? Jaa, se kukisti jonkun... Ja... Vittu, nyt se hyppää tää koko... Mitä helle? Eippa! Ei tuu ikävä. Mikä vittuun sääkin nyt lähit? Ui, mitä? Se katos. Se vaan niinku katos. Ja täällä vitsi joku luuranko pää. Mitä? Se on toi... Ei! Täällä on tuhoutu puolet koko mapista. Ei tuu. Ja mikä hemetin iso luuranko kasa täälläkin on. Ase. Onko tää tämmönen Fortnite live-striimi? Eikö tässä tapahdu muuta?
No olipa tylsä. No, mä pelaan tämän matsin teille. Siihen asti, kun mutta loppuu toi. Toi ei nähnyt sitä livestriä, ei kun... Tää ei nähnyt sitä tappelua, ei jumaa. Mennään kattoo mappia. Mitä täällä tapahtuu? Ei, toi jääpaikka näyttäis olevan ihan ennallaan. Tiltti on ennallaan. Niinku... Jos se... Ne tuli täältä. Eli niinku... Häh? Mistä ne tuli? Tuliko ne tuolta? Fatalis on ainakin kaikki kunnossa. Mitä suuntaan ne tuli? Niinku, onks meillä nyt tän koko seasonin ajan tommonen iso luuranko saltissa? Mitä? Mulla lakaa peli. Kattokaa, mä menen kauemmas tosta. Noi talot on tossa. Oottakaa. Mulla äsken näkyy. Tuossa näkyy ne talot. Mitä? Tuliks ne tosta päin? Ne menee vissiin tota tiellä pitkin jostain tuolta. Hei, oikeesti! Mä ei kiinnosta teidän spämmimiskutsut, kunhan lopetatte ne. Se fiksuu. Eikö Dustissakaan mikään muuttunut? Mitä? Mistä noita lentää? Kun se on se vitun granaatti. No, eikö tää livestriimi olla tässä ole? Nähdään seuraava video parissa, moi.